lähti video. No niin, tässä haastellaan Tino Kokkoa. Tässä siis on tämä meidän juhlakalu. Se lähtee ai perkele maanantaina armeijaan. Kajaaniin perkele varusmies Kokko. Haastatellaanpas vähän häntä. Tässä on tosiaan haastattelija Haaponimi Joonas. Ja nyt se lähtee. Miltä se tuntuu, varusmies Kokko? Mennä suojelemaan tätä maata Kajaaniin, harjoittelemaan sitä, mieti sitä. Sattuu jalkoihin ihan vitusti. Mihinkä sattuu? Koot on lyönyt vähän vitusti. Sattuu jalkoihin ihan vitusti. Kato sitä kauemmas, kun se kuvaa sen naamaa. Ai saatana. Mihin sattuu? Jalkoihin. Kyllä. Kun homot on lyönyt vähän vitusti. Kyllä. Mitäs tää nautit tänä iltana, varusmies Kokko? Mä veikkaan Tiina, että Kyllä. Tuolla tulee Liro. Liro tulee. Meillä on täällä varusmies Kokko haastattelu meneillään. Sä voit tulla. Tässä on Massoni. En mä nyt tuu, kun Tino on vitun kännissä. Tino! Tino! Aina halua. Tino, oot sä humalassa? Tino, haluut sä valtion taksiin? Sun toi lippaläkki tippu. Voit sä nostaa sieltä? Et voi. Mä voin nostaa. Tino! Ai vittu. Sanna Saukkoa mitä? Tino! Seisooko silmät? Mikä? Joo. Sanna Saukko mitä? Oot sä kännissä? Ei todellakaan. Söinpä ja silleen siihen. Lähes kävelemään tuohon. Kävele ton kyltin luokse. Joo. Kävele. Mene. Mä haluun nähdä se. Et varmaan pysty kävelemään ton kyltin luo. Enni. No kokeile. Kokeile. Jos sä pääst sinne, niin mä tarjoan sulle ruuat. Oi vittu, niin sä oot yksi kakkonen. Ei. Alokas Kokko! Mitä vittu? Sä et pääse sinne asti, et sä saa ruokaa. Alokas Kokko! No niin, Sanne. Ylös! Mars! Ei vittu, naski. Sinne meni Ollaanko siinä ollut? Tino! Tino. Ollaanko noin siellä sitten? Alokas Kokko! Nyt on aamuhuuto meneillään. Mä saa. Komppaniassa herätys! Siinä meni rillit. Mä pian näitä, nostakaa se. Mä kuvaan. Antaa toisen apua. Mut mulla on sieltä pakka ja samalla lailla. nostakaa se. Tino! Mulla on asia sulle. Eli. Tule tänne. No niin, nouse ylös. Tänne tupakkaa. Tino, tiedät sä, kun sä aamulla katsot tätä videota, niin vittu saa hävettää. Niinpä. No niin, alokas pistähän lasi päähän, niin älä ota. Ei vittu silloin. Ja sitten väät etunoja ja punneruksia 10 kappaletta. Tässä. Joo. Irtoat siitä. No moi. Ei muuta irtoa. Anna tänne, mä sytytän se. Mitä? Herra Jumala. No se on jotain helvettiä kun... Vittu kun porukan pitää olla niin kännissä, no niin.